1823. Kokeillaan nyt ihan niinku tota heitolla nää. 1823. Ei se toi. That's not right. Ei voi olla. Se täytyy olla semmoinen tosi loogin numero, että toi pyörii toi kassakaappi niinku edes takaisin, ei mitenkään tälleen epäjärjestyksessä. Tässä ei lueta 1838. Tää 12 loppu sota. Ei nyt oikein voi alkaa arvailla tässä. Ei oo mitään hajua mikä se yhdistelmä on. Se vaan sanoi että se on joku tärkeä vuosiluku. Voi perse. You there! Hold it! Ei, älkää tappako minua, ole rauhan mies. Ei se näe minua onneksi. Ei. He's disappeared. Hyvä. Someone will be for lynching. Marsh learns a prisoner has escaped. Tää on aika paska tilanne, kun ne on tuon ulkopuolella. Mä en pysty tutkimaan, mitä tuolla toisella puolella oikein on. Ai nyt on kolme se. Juu, selvä juttu. Karvasia isoja miehiä. Ammutaan ne. Stranger, stop! Mitä se menee tänne takaisin tolleen? Come here, outsider! No. Ei. Et oo osaa tulla sisään. No mitä? Kuolet siellä. Paikataas vähän mun hitte. Ei ollut kuin yksi hitti, mutta silti. Tärkeä päivämäärä. Siis, tää on hyvä, kun antaa tämmösen osvittaa, että tärkeä päivämäärä. Siis journalis lukee 100 miljoonaa eri vuosilukua, että mä en tiedä varmaan mikä se on. Ampusko sä minun? Ai! Tuu tänne sieltä paska. Ai perkele. Ei kuolemaan tästä. You are dead. I don't know the combination to the safe. I reckon on it being a date. Something to do with that Captain Obed Marsh. I reckon it was a date. Something. Okei, okay, siis se on jotenkin liittyy siihen Captain Obed Marshi, ai. Hakkaa tän kuolian. Tää on pahin painajainen, ohohohoho. No siis ei muuta kuin kyllä niissä journalissa on pakko lukea jossain se combination. Katsotaan. Tässä ei voi kyllä lukea mitään. Obed Marsh, no tämähän on se logi. Ei mitään siinä. Voisi sanoa, että kokeillaan noita päivämääräkin ihan satunnaiset. Mutta sano, että se on joku tärkeä tapahtuma. No, eikö sodan loppuminen on aika tärkeä tapahtuma kumminkin? Mysterious Isle, we can find no trace of the people we don't want, blah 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 blah. Koska se on nelinumeroinen yhdistelmä, niin se täytyy olla vuosiluku. 1812, olisiko se se? The cabinet is still in the way. No eihän ole. Älä puhu paskaa. 1812. No ei. Entäs kokeilas tälleen päin? 1800...
12. Ei. Ei noin. I must have got something wrong. Ei, ei. That's not right. That's not right. Ei todellakaan oo, joo. January, February, March, April, May, June, July, August. Okei. Okay. Kokeillaas. 8, 1, 3. I must have made a mistake. Ei. Tämä onkin sitten hankala juttu. There will be a great destruction. But 846. Tuhat 846. No niin, siinä. Mitä? This must be Ruth's brooch. Nyt Jack taas ihan helposti, rauhallisesti vedät sitä henkeä poske. Koska tässä ei ollut taas mitään hätää, sä keräsit sen minkä tarvii ja nyt mennään sinne nopeasti autoon, että päästään karkuun tästä helvetin paikasta. Päästään kaupungista veke. Mennään ottaen ohi sen varmaan nää minuutista. Jee, minä pääsin karkuun. Et, en mä nyt pysähy. Juokse, Jacki, juokse! Tää save tohon. Äkkiä avaa se, kiitos nopeesti. Kiitos. Still not done with the car yet, Jack. No mitä hemmettiä? Mä sain sun paskan. On nyt kiitollin siitä. Pistääs toi kiinni. Here it is. Thanks, Jack. Ruth would have been heartbroken if I'd lost it. I'll be done in just a second. Hold on. I'm finished. Get in the back. I know the way. Selvä. I lost. Jack, I think I saw some ammo in the back of the truck. We'll need it. Ahahaha, aseenpanoksia. Yes. Tapetaan nämä kaljupäiset, hieltä haisevat runkkarit, jotka hakevat Jackia. Onks tää nää välähykset näitä hemmetin alieneja, niin törkkiä tässä näkee tässä alussa? Varmaankin. Get us out of here! Hold on, Jack! To what? Whoa! Wow. Milläköhän meinaa tappaas noita? Get ready, Jack! I see him. Step on him. Tästä tulee varmaan kivan näköistä. Oh shit, oh fuck. Jeez, Brian, watch the road. Get us the hell out of here now. Kuka minun ampuu oikein? Ai. Pakko korjata hommia haavoin. Joku ampui nyt suoraan assu. Nyt on vähän kiire kyllä tän paikkauksen kanssa, Jack, että kiirehdi, kiitos. Älä noitten osu, ai. Ui, paskakurkula. Mun on pakko paikata uudestaan, joku ampui nimittäin suoraan vissiin molempiin käsiin. Mene! Come on, Brian.
Oi, kopaa näkötilanne. Juokse nytti, juokse! Jolminkin ajakko juokse. Ollaanko nyt selvyvesillä? What? Miksi siinä on muija? Miksi tuolla tulee ikkulikka? Se on se Ramana. Me päästiin kaupungista. Ei mitään! Sielläkin siellä on niitä paskoja. Wow. Jackil vähän käy henkeä tää. Jack, you better check this out.